No, la posso. Tired. Feeling sleepy? Tu mikä sleepy? Tu mikä sleepy? Se on siinä, pojat. Slipparin taas. Nice. Kyllä! Vittu on Slipdartti voittaneet. Ihan koko peli vittu. Lights out. Osuu johonkin jo. Jaa, noni, nuo. Hyvä. Se on se, niillä on taas trihard, niillä on reapperi muuten. Nuo vai. Minne se reapperi on? Se lähti karkuun. Tulee sieltä tunnelista varmaan. Vittu en osunut. Noni. Yritän pulla tänne alas, vitsi olis kova. Mitäs mä otan? I really like this piece of shit game. What? 3, 2, 1. Jaa. Calm down. Tulee tuolta. Jaha. No niin, let's go. Heads. Vittepä haluta tehdä. Tota... Can you eat the back of dicks? Leave gum apples. I'm vegan. Nice! Kokkane ala! Oh! Ei! Kill them! It! Damn it! Jaha, play of the game. Lucia. Jaa, sieltä. Haettiin. Jai. Orisa kuoli. Nice. Minä ne on? Ylhäällä... Mitä vittu siellä Soldier? Fuck, se sai mut. Ylhäällä Soldier varka. Tote nyt toinen on alhaalla, toinen ulti. Ylhäällä, nyt on vähän huono. Sillä ulti päällä. Joo. Siihen vaan ja... Oh! Jesus! Niillä on, sillä on nyt niin paljon heliä, että kannattaa mennä pakko hakemaan. Jaa! Moro! Moi vittu! Ei! Mitä? Noo! Mitä? Noo! Lol! Mitä helkkaria? Fuck! Mitä tos tapahtui? Mihin te kuolitte? Nice. Sait vielä senkin. Tulihan se voitto sieltä. Jaha.